Go Jeremias. Oi! Mitä?! Kato, se jäi ilmaan äsken, näin. Ihan vittuun valoessa siinä tripla E:ssä. Ratko, mä en osu näihin. We are going to do this. They will not stop the bomb now. Throwing fire. Get ready. On meikin aloittanut vielä. No Roni, laita vaan. Niin, vittu kun meikä oli... Jää vittu tuli. Mitä vittu? Teidän alapuolella, joo. Sinne vielä. Sä hyppäsit jo, voi vittu. Mitä? Ei! Jaa, kyllä toki ihan ok. No aina pääsin vähemmän sitä omaa puolta. Yksi ottanut mielestä meikä alapuolella. Jumala. Joo. Ei! Mitä? Se oli vittu ihan sen kohdalla. Liskoisa. Auto. Ajakin puulla. Eikö tukee? Missä nää oot? Sä ammut tukeesta. Yksi on Outsoni ainakin. You have time.